Morjesta YouTube taas vaihteeksi. Ja otsikosta varmaan näitte, että Pirkka Silvian esittelee. Eli nostaa tällaisen käyttis talviauto paskan. Eli 406 pössöä. Tää tuli mulle vähän vahingossa. Ja tää on tällainen 97 vuoden Peugeot 406 ja tummennettua takaikkunaa löytyy ja hattuhyllyn kajaria löytyy ja sinistä sisätilan valoa tietenkin. Ja mähän laitoin tähän tosiaan heti vanteet. Mulla oli tällaiset vähän siistimmät ja maalasin pinkit jarrusasulat ja lisävaloa katolla. Ja putsasin ja pesin tän tietysti. Etuveto, automaatti. Ja tosiaan maalattiin nää tästä konepelti ja peräkontti hammerilla telalla mustaksi. Konepelti oli niin järkyttävän näköinen, se oli joku teipannut vituiksi karbonteipillä ja takaluukusta oli lähtenyt kaikki lakka. Toi on tosiaan irti, kun tähän pitäisi tehdä toi öljynvaihtaja, tulppien vaihtaja, venäkopan tiivisteet pitäisi vaihtaa ja jakopa oli tehty just. Johto helvetti, täällä toimii flektinapilla. Siellä on joku tunnistin paskana, niin se ei oikein toimi ja vittu täällä ulkona on kylmä. Kaikki polttimot on tosiaan vaihtu ledeiksi. Mitä siitä ne näkee pitkätkin on, mutta mä en nyt... No vittu. Mä lyön ihan just tähän. Täälläkin on lediä takana. Ilme valotkin palaa ja on ledit. No tällä ihan kivasti valoteho. Tuossa on joku Kiinan paskapaneeli, mä en tiedä toi oli tossa kun mä ostin. Rääkimuovit on tosiaan vain takaikkunat, mä en saanut etusia mukaan. Se oli joku 250 jotain tuhatta ajettu. Mitään turhaa, kuten moottorin vikavaloa tässä ei ole. ABS on. Luistonesto ei ole. Tosiaan 97. Tää pitäisi vielä viritellä peruutusvalot. Tehdä tosiaan se huolto. Jossain vaiheessa varmaan maalata katto, löydä takaa toi teline kiinni. Nostat vaihtaa. Mitäs muuta? Ei nyt äkkiseltään tuu mieleen. Noin mä maalasin kans noin mitkä peilien kuvut mustaksi ja sellaista kaikkea pientä. Pohja tässä oli suht kova kun mä katoin toi. Niin poispäin. Ensi kesän leimaa. Sain lähteä tää paaliin kesäkuussa. Vein mun Volvo just talvisäilytykseen. Mä en sillä aja talven siinä alustasarjaa sun muuten. Ei viitti. Soundcheckia mä en nyt anna, siellä on ihan vakioputki tai vakio. Siellä on joku tarvikekatti ja änkät oli vaihdettu justi. Sellaista. Mä en oo ainakaan vielä jaksaa poistaa sieltä änkkää. Tää mörisee... Mikähän vittu se oli? Mörisee muutenkin. Niin ei viitti hajottaa korvia. Mut peräkoukku löytyy. Enkä sä lähtis tällä hinaamaan. Tää on tosiaan 2 litrainen bennissä. 132 heppaa taisi olla tehtaalta. Ei jaksa uskoa, että ne on kaikki jäljellä. Sitten tiedätte vaijerikaasu. Pitää olla. Kaikkea tällaista pientä herkkua tässä on. Mut joo. Pistä ihmeessä kommenttia, että mitä mieltä oot mun Pirkka Silviasta, kun mulla on näitä tosiaan 2. Tuolla näkyy toinen. Se on
varaosa-auto. Tähän joutuu ottaa vähän kaiken näistä. Oho! Tää nyt... Mitenhän? En mä tiedä miten tää oli. Mut tällainen mun mielestä ihan näpsäkän näköinen patongiksi. Tää 406 on ehkä hienoin pösönkori mun mielestä. Mitä on? Tää tällainen kantikas. Mut joo, ei muuta. Pistä ihmeessä kommenttia mitä tykkäsit. Ja joo, mä tiedän, ei oo tullut paljon videoita, mutta ei se mitään. Morjes.